Moi, mun nimi on Riikka Nieminen. Mä oon just tässä THL:n pihassa. Mä olin täällä kokouksessa kansallisessa itsemurhien ehkäisyn työryhmässä. Ja tää on henkilökohtaisesti itselle tosi tärkeä ja omakohtaisesti myös läheinen aihe. Ja meillä on tässä työryhmän tavoitteet tehty nyt selviksi ja sitten tää liittyy tähän kansalliseen mielenterveysstrategiaan. Mä otin itse esille siinä sitten, että sieltä meiltä puuttu kokonaan tämä eutanasian käsittely, koska itse koen, että se kuuluu kyllä jokaisen itsemääräämisoikeuden piiriin, että mitä tekee itsellensä, mutta että se ei varsinaisesti nyt ole tietenkään itsemurheen ehkäisyä. Itse vaan näen siinä sellaisen mahdollisuuden, että mikäli meillä sallitaan eutanasia, niin se mahdollistaa myös sen, että ihan varmana tarkistetaan, että jokainen ihminen on saanut sen hoidon, mitä hän ansaitsee. Kaikki ansaitsee saada tulla hoidetuksi hyvin.